Siinä on kuule, se on ihan maksimaalinen. Meillä on vanhin pakka, nyt tulee 11. Toiset 8. 6. Siis yksi leikattu narsista. Joo, se mä toin, mikä mulla on toi hippu. Ei se ole sosiaalinen. Hippu. Siinä lähdistellä. Kauhean eteen. Ei ollut yhdenkään. Mitäs sapsit on yhden poimin? Mä paleilen jotain. Mutta sillä on niin pitkä. Paljonko on itse? Ajattelen silloin aikoinaan, kun mä ensimmäinen koiraa 14-vuotiaasta. Mä olin vaikea. Mä en ole ollenkaan niitä äijä. Mulla on varmasti joku tämmöinen mulla oli. Eikö mun Kiitos, kiitos. Joo. Asilan näköinen jaan. Se on hyvä. Eikö ai liian. Kato omaa. Kato on leipä. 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 Aivan. Lei on niinku. Se tulee enemmän. Ihana pehmeä kohta. Se on oikein sovittua. Käykö toi tsikkari-kohta? Menee sun takin sinne, mutta se on tulossa jo. Nenä tulee, nenä näkyy. Hyvän näköinen.
Juotavaa. Mitä juoda, muuten tulee. Kaikilla juniori, saaset Blisti Ready Junior Main. Se on menkille. Joo. Toi oli vaan ihan sikkunen. Ja jatkamme juniorisasteella. Junior Main Stage. 95, 96, 97, 95, 96, 97. Oliko se joulupuu? Jaa. Kaikki.